moi. Huhhuh, mikä viikko. Aina sattuu, kun tapahtuu, sano masokisti. Eli puhun tietysti viime viikonvaihteen perussuomalaisten puoluekokouksesta, sen valintojen aiheuttamista seuraamuksista, kuten minihallituskriisistä. Ja pyrin vastaamaan neljään kysymykseen. Ensinnäkin, tekikö Petteri Orpo ja hänen johdollaan kokoomus oikein, kun se näytti punaista korttia Jussi Halla-ahon perussuomalaisille? Kyllä teki. Perussuomalainen puolue tullessaan Jyväskylästä oli toinen kuin se, joka sinne meni. Totta kai eri puolueilla on erilaiset arvomaailmat, mutta tämän uuden perussuomalaisen puolueen, Jussi Halla-ahon, Teuvo Hakkaraisen ja kumppaneiden puolueen arvomaailma on niin kaukana kokoomuksen arvomaailmasta, että Petterin ja kokoomuksen ratkaisu oli täysin oikea ja perusteltu. Toinen kysymys. Oliko tässä sellainen salaliitto, että tehdessään tämän ratkaisun punaista korttia Halla-aholle, niin kokoomus ja hallitus jo tiesi, että sitten me saadaankin keittiön kautta perussuomalaisista noin puolet uuteen ryhmään ja sitä kautta hallitusyhteistyö jatkumaan? Elämä on usein mielenkiintoista, jos näkee ympärillään paljon salaliittoja, mutta tässä tällaista salaliittoa ei todellakaan ollut. Olen monissa sellaisissa keskusteluissa mukana pitkin viikkoa Petterin johdolla, jossa päädyimme siihen sitten viime kädessä Petterin puolelta, että me emme voi jatkaa Halla-ahon johtamien perussuomalaisten kanssa hallitusyhteistyötä. Tässä vaiheessa ei ollut mitään tietoa siitä, että sieltä tulee 20 kaveria ja sanoo, että mitenkäs jos jatkaisittekin meidän kanssa nykypohjalla, nykymiehityksellä. Totta kai ilma oli täynnä huhuja siitä, että jos RKP ja KD:n kanssa teemme uuden hallituksen, se voi saada tuekseen joitakin yksittäisiä perussuomalaisista muihin puolueisiin siirtyneitä kansanedustajia tai jonkun uuden sirpaleen ryhmän, mutta tällaisesta näin massiivisesta liikkeestä ei todellakaan ollut mitään tietoa. Kolmas kysymys on sitten se, että mitä eroa me näemme Halla-ahon linjassa ja hänen johtamassa puolueessa ja esimerkiksi Sampo Terhon linjassa. Sanon näin, että jokainen, joka on lukenut yhtäältä Halla-ahon blogitekstejä, kannanottoja ja toisaalta Sampo Terhon tai Simon Elon tekstejä, jokainen näkee eron. Kyse ei ole suhtautumista niinkään maahanmuuttoon, kyse on siitä, miten suhtaudutaan maahanmuuttajiin, niihin ihmisiin, jotka esimerkiksi Somaliasta ovat Suomeen paineet. Neljäs kysymys. Olisiko pitänyt järjestää uudet vaalit? No ei ainakaan perustuslain mukaan. Ville Niinistönkin sopisi katsoa, mitä perustuslakiin on tarkoitettu. Uudet vaalit tulevat tilanteessa, jossa on pitkäaikainen poliittinen kriisi, jossa ei ole mahdollista saada uutta hallitusta aikaan. No entä sen takia, että ei enää vastaa voimasuhteita nykyinen eduskunta? No meillä oli kunnaisvaalit kuukausi sitten. Silloin nähtiin, että nykyisen eduskunnan voimasuhteet eivät ole samat kuin mikä on kansalaisten mielipidejakauma tällä hetkellä. Olisiko sen takia pitänyt järjestää uudet vaalit? No ei tietystikään. Lopuksi yksi pieni sivunäyttämö tässä koko prosessissa. Olen itse entinen nuorisopoliitikko ja ymmärrän kyllä nuorten tarvetta korostaa ja nostaa profiilia. Mutta käsissäni minulla on kaksi keskustanuorten antamaa julkilausumaa ja näiden välillä keskustalle on tullut tieto siitä, että kokoomus ei suostu jatkamaan yhteistyötä Halla-ahon johtamien perussuomalaisten kanssa. Tässä ensimmäisessä julkilausumassa, joka on tässä, joka annettiin heti sen jälkeen, kun Halla-aho oli valittu, keskustanuoret vaativat, että kun hallitusyhteistyön jatkosta Halla-ahon johtamien perussuomalaisten kanssa sovitaan, niin siinä yhteydessä pitää tiukasti pitää kiinni omista periaatteista niin tiukasti, että ne on hakattu kesärannan kallioon. Ajatuksena siis, että yhteistyö jatkuu, minihallitusneuvottelut käydään. Tässä toisessa kannanotossa, joka annettiin sen jälkeen, kun ilmeisesti puoluejohdosta oli tullut vinkki, että kokoomus torjuu yhteistyön Halla-ahon kanssa, tässä vaaditaan juhlallisesti Sipilän näytettävä ovea fasistisille voimille. En tiedä, pitääkö sääliä vai nauraa. Siis kepunuoret kiirehtivät sen jälkeen, kun tiesivät, että kokoomus torjuu Halla-ahon, kiirehtivät vaatimaan, että Sipilän on näytettävä fasisteille ovea, kun tiesivät, että siitä ei mitään kuitenkaan tule. Ja näin kumosivat itse pari päivää vanhan oman julkilausuman. Sellaista on joskus nuorisopoliitikkojen pikkupolitikointi, mutta some aikana siitä tahtoo aina jäädä kiinni. Ei muuta tällä kertaa. Moi!